Olemme täällä Kemijärvellä ja Reima Majavan kotona ja Reima tietää kertoa sitten Rovajärven vankileirin ajoista ja siihen liittyvää. No niin. Niin, se vankileiri tuli, olikohan tuo 41 vuonna, kun alkoivat rakentamaan sitä minun muistikuvan mukaan. Ja ensimmäinen kontakti saksalaisiin oli, koska ne tulivat vierailemaan taloissa, Könkään talokin, ja tulivat autoillaan ja eihän me tietenkään kieltä ymmärretty niiltä, mutta niin ymmärrettiin, että Rättilätien päälle rakennetaan vankileiriä. Se on työleiri, jossa ne teettää jotakin sotavangelle. Ja niin tietenkin uteliaisuutta käytiin jopa katsomassakin sitä. Ei edes estänyt sinne menemästä. Vankien osa oli korkealla tuolla piikkilanka-aidalla. Se oli moninkertainen piikkilanka-aita, jonka ympärillä oli sen parakin ympärillä, jossa nämä vangit asuivat. Ja ne päivittäin vietiin sitten metsätöihin. Ja mun käsittääkseni ne hankkivat polttopuuta. Mutta siellä oli myöskin sitten niin metsähallituksen miehiä, jotka hankkivat sitten sahatavaraa, siis tukkipuuta metsästä. Ja niillä oli näitä sotavankeja sitten niin kuin vänkärinä ajohommissa ja kaatohommiin niistä ei tietenkään ollut sen aikaisilla vehkeillä, mutta ne rakensi sen leirin löytöjengän perään, jossa oli kaikki nämä tarvittavat rakennukset. Ja parakkia ne rakensi niistä levystä ja oli ruokala ja oli komentantti ja komentantin talo ja komendantille tehtiin polkuja. Niillä oli kun kesällä kävi siellä silloin 42-43, niin silloin oli oikein komea polku, joka oli aika leveä ja kivitetty tasaiseksi ja hiekotettu niin, että siitä ei saanut kävellä muut kuin komentantti, minun käsittääkseni. Ja sitten minä tutustuin yhteen hevosvääpeliin. Taikka hän kävi niin kuin kotona niin monta kertaa ja se näki, että meillä on maatalouskoneita, muun muassa silippukone, ja jolla saa niin kuin leikattua olkia hevosille ruokaa pienemmäksi, eli silipuksi, jossa tehtiin hevosille iltaruokaa tai mitä ruokaa tekivätkin, niin se tuli aina olkipaalujen kanssa ja kaksi sotavankia oli, jotka leikkasivat sitten sillä käsileikkurilla ne oljet silipuiksi ja no mehän tietenkin isoisävainajan kanssa vietiin pojille sinne niin kuin vähän ruisleipää ja oli se kovin mieluista näille vangeille, kun niillä oli eväänä vain jäistä lanttua. Ja vain olisiko sokerijuurikasta, lanttua se taisi olla lähinnä. Ja ne saksalaiset halusivat niin tutustua meihin kyläläisiin. Ja niitä kävi viikoittain aina, saattaa päivittäinkin käydä siellä. Ne kävi talvella hiihtäen ja hevosilla. Kesällä ne tuli autolla, koska tiehän ei ollut aurattu talvella, mutta kuin hevostie. Mutta niin se, että minähän menin tämän hevosvääpelin kanssa, hän oli itävaltalainen saksalainen sotilas. Ja se kiinnostui minusta, koska hänellä oli samanikäisiä lapsia Saksassa tai Itävallassa, mistä hän oli kotoisin. Niin hän yhden kerran otti minut matkaan illalla. Halusi, että minä menen yöksi sinne hänen luokseen ja tietenkin minä menin sinne. Äiti kyllä vastusteli, mutta niin minä pidin pääni ja menin sinne. Ja
kun mä sitten aamulla heräsin, parakki oli tyhjä, parakissa oli paljon saksalaisia sotilaita ja minä nukun sen Kallen kanssa sitten siinä Kallen sängyssä ja aamulla heräsin, sänky oli tyhjä ja parakki oli tyhjä ja kengät oli kadonneet. Mulla oli huonot kengät, sota-aikana ei niitä ollut. Minä oottelin puoleen päivään ja niin Kalle tuli sitten minun kengät kainalossa ja se oli vienyt suutarille mun kengät ja ne oli niin hyvässä plankissa kuin olla voi ja sitten olikin jotain hauskempaa. Mutta siitä leiristä, niitähän vartioitiin niitä vankia sitten siellä, että niin niille ei saanut niin kuin viedä mitään, mutta niin veljeni kanssa me joskus heitettiin leivänpala sinne aidan yli. Kyllä niin nätisti ne nappasivat kiinni ja kerrankin heitettiin semmoinen puolikas limppu sinne, niin siellä vartiomies ampui kiväärillä ilmaan säikyttääkseen meidät pois. No tietenkin me mentiin pois sieltä. Mutta mitä mä tässä vielä sitten. Leirillähän oli, sitä oli se saksalaista sotilaita oli paljon, ne toimi vartioina. Tietenkin vangeilla piti vartijat olla, niin sitä varten niitä saksalaisia sotilaita oli siellä paljon. Ja niiden kanssa tehtiin tuttavuutta, niin se mitä silloin sota-aikana, mistä meillä oli pula lapsilla, niin oli karamellista ja sitä kyllä oli saksalaisilla. Oli suklaata ja oli hedelmäkaramelli. No niin, ja sitten tuli evakkoon lähtö ja Lapin tyhjentäminen saksalaisista, mutta leiri varmaan jatkoi elämää entisen tapaan. No kun se evakkoon lähtö, meille tuli kylän tyhjennys. Minä olin niin kuin ensimmäisenä siskoni kanssa, kun vietiin lehmät ensimmäisenä päivänä Kemijärvi Rovaniemen maantien varten, jossa me yövyttiin, niin meitä vastaan tuli saksalainen autokolonna, kuorma-autoja, ja ne ajoi lujaa. Ja lehmät olivat keskellä tietä ja minulle tuli hirveä hätä saada ne lehmät pois tieltä. Ja justissa sai viimeisen vasikan pois tieltä, kun saksalainen autokolonna pyhäsi ohi. Se oli jo pimeää yötä, kun se oli syyskuun loppua. Niin ne meni todennäköisesti tyhjentämään sitä vankileiriä, koska sotatilanne oli muuttunut ja tämä työleirihän ei voinut jatkua, niin ne varmaan tyhjensi sen vankiosaston silloin ja siisivät myöskin omat tavaransa sieltä pois. Ja sitten kun evakosta palattiin keväällä 1945, vankileiri oli poltettu ihan kaikki. Siellä oli tämä vankien piikkilanka-aita. Se oli todennäköisesti räjäytetty ne tolpat, koska se aita oli haiskin siellä alueella. Muualla siellä ei ollut piikkilanka-aitaa kuin ne vankirakennusten ympärillä se paikka sitten. Sitten oli, kun silloin sota-aikana kuoli vankeja sinne, ne haudattiin leirin hautuumaahan. Ja kuulin siinä myöskin siitä silloin sota-aikana sitä, että kun sieltä karkaili vankeja, kun ne saivat kiinni, niin ne kiinni saadut vangit ammuttiin, siis teloitettiin siinä ja ne haudattiin myöskin. Sitten siellä leirillä oli myöskin niin sanottuja näitä poliittisia vankeja, saksalaisia. Ja niitä kuoli 3 kappaletta siellä ja niillä oli ihan erilaiset hautaristit kuin mitä oli niiden venäläisten sotavankien haudoilla. Siellä Rättisilän laella, niin siellä oli näitä valkeasti maalattuja puuristeja vielä 70-luvun lopulla niin nähtävissä. Joo, ne säilyneet oli maalattuja. Ne venäläisten vankien ne ei ollut maalattuja ne ristit, vaan niillä oli semmoinen niin kuin tämä kolmihaararisti, jossa on se yksi osa
näyttää alaspäin, onko se katolisten risti. Ja no ei siinä mitään, me lapset käytiin katsomassa sitä leiriä ja kerättiin nauloja sieltä, koska rakennuksiin tarvittiin naulaa. Sitähän niillä rakennuksilla oli tähteessä palaneita nauloja, me kerättiin niitä siellä. Ja se leiri oli poistunut sitten silloin, kun me oltiin menty jo pois, mentiin evakkoon, niin oli hävittäneet koko leirin. Ja kaikki ne, mitä niillä oli puutavaraa siellä tienvarsissa, isoissa pinoissa, niin ne oli kaikki polttaneet ne. Ja siellä näkyy olevan niitä fosforiammuksia, joilla ne olivat sytyttäneet ne pinot. Ja näkyy olevan sielläkin niissä parakeissa, joita ne oli polttaneet, ja myöskin siellä oli näitä fosforiammuksen jätteitä. Se oli siinä se vaihe, mitä minä muistan. Minä olin silloin sitten jo 44, oli jo iso poika, kun minä jo täytin 9 silloin. Joo, ja siinä lähellä on tämä Kortejärven metsäleiri, mutta siitäkään varmaan ei ole tietoa muuta kuin nimi. Nimi oli tietoja sitten Kortejärven. Sehän ei minulle pikkupojalle sanonut mitään, missä tämä Kortejärvi on, mutta kuulin, että Kortejärvellä oli työleiri. Siitä oli puhuttu, mutta kun miehet oli kaikki sodassa, niin siitä oli semmoista hyvin hajanaista tietoa meidän kylällä siitä Kortejärven leiristä. Joo. Mutta se, että kun saksalaisiin oli kosketuksia myöskin sitten Ketolassa lentokentällä ja sitten Niskavaarassa oli saksalaisilla lentokentän ilmavalvontatykistö. Ja kun kävin koulua ensimmäistä luokkaa 40, mitähän se olisi ollut, 2 ja 3, 2 taisi olla, niin siinä saksalaiset oli aivan liki tätä varuskuntaa, joka oli Hannekosken koulutuskeskus, jossa meillä oli koulu jossakin sotilasparakissa. Niin sieltä saatiin taas saksalaisilta niitä hedelmäkarkkia. Tietenkinhän niitä oltiin marisemassa aina, kun nähtiin saksalainen. Karkkia. Joten sieltä lähdettiin sitten evakkoon, kun se aika tuli, koulu lopetettiin. Opettaja sanoi, että pariksi viikoksi mennään kotiin ja sitten tullaan takaisin, kun asiat järjestyy. Ja sitähän ne järjestyi vasta keväällä 1945. Niin semmoiset muistikuvat mulla on siitä Rättiseljan eli Rovajärven. Nehän käytti nimeä Rovajärvi, saksalaisetkin. Se oli Rovajärven ainut nimi. Rovajärven vankileiri. Ja meillähän se ei sanonut lapsille tietenkään yhtään mitään se Rovajärvi. Tiesimme, että Rovajärvi on siellä vaaran takana tienlaidassa, mutta koska leirin nimi oli Rovajärvi, niin se oli Rovajärvi. Oliko tietoa, minkä verran siellä oli vankeja niin parhaimmillaan? Totta kai ne vaihtui määrä. Se vaihteli, olisin kuullut, muistaakseni siellä oli yli 100, jotain 150 korkeintaan, niin työläisiä. Ja sitten se, mitä kontakteja vankeihin oli, ne oli hyvin taitavia käsistään. Ja kun siellä käytiin, niin siinä vaihtotavaraa joskus saksalaisilta pääsi livahtamaan, että pääsi vaihtamaan leivällä jotakin mukavaa, niin ne oli hyvin taitavia tekemään puusta sellaisia koristeita, koristelisia lintuja. Ja minä sain muun muassa semmoisen pienen jakkaran, joka oli oikein mieluisa istua pikkupojalle. Ja niin sekin vaihtui pienen leipäpalaan.
että niin ennen niin hirmutarkkoja olleet niiden vankien kanssa saksalaiset siltikään, että niin No, hyvä, että jotain vapauksia kuitenkin oli niillä, kun ne, mutta niin aidan välistä vaan piti niin kuin tehdä me muuten satuttavaa. Joo, se oli kiellettyä. Joo, se oli, eihän me sinne sisälle päästy, mutta siitä aidan ravosta sai livatettu, vaikka se oli niin moninkertainen se piikkilanka, mutta kyllä sitten pikkukäsi sopi menemään pienen leipäpalan kanssa. Ja jotenkin minä en oikein käsitä, kuinka se sieltä portista antoi sen tuolin mulle. Semmoinen pieni jakkara, joka oli semmoinen ehkä 30 senttiä korkea ja 4 jalalla ja tuli oikein mieluisa ja tukeva. Mutta sitten ne kaikki haisi niin kuin sillä ryssällä. Ominaishaju oli niissä mukana. Kaikissa niissä linnuissa. Se on nykyään matkailijoissakin. Niin justiinsa joo, että se on sen veren haju todennäköisesti niissä vangeissa oli se, joka jäi niihin työkaluihin, tehtyihin puutyön tarpeisiin takaan esineisiin, mitä ne tekivät. Että semmoista muistikuvaa siitä. No niin, tässä oli Reima Majava äänessä, kertoi Rovajärven vankileirin ajoilta omakohtaisia kokemuksia. Reima on 83 vuotta. Tämä tallenne tehtiin 20. elokuuta 2018 ja tallentajana Tapani Rantahalvari. Kiitos Reimalle tästä.